Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Yhdenkään politiikkaa viime vuosina seuranneen ei ollut vaikeeta ennustaa Halla-ahon voittoa lauantaisessa perussuomalaisten puheenjohtajavaalissa. Niin vahvan tuen hän sai perussuomalaisten kenttäväiltä sosiaalisen median perusteella, puhumattakaan tietysti siitä media- ja poliittisten vastustajiensa antamasta massiivisesta vetoavusta, jonka takia Suomessa ei 3 kuukauteen paljon muusta puhuttukaan kuin Jussi Halla-ahosta. Nyt natsifantasiostaan yllätykseen heränneet Halla-ahon vastustajat on huutaneet reilun vuorokauden ja panikoineet niin pahasti, että vois melkein kuvitella uunia jo lämpenevää Jyväskylän Birkenaussa. Mä analysoin näitä samoja mekanismeja jo Trumpin valinnan jälkeen seuraavilla sanoilla. Vaan mäpä en ikävä kyllä voi uskoa sitä, että nämä typerykset ois oppineet läksysä Trumpien ja jytkyjen ja Brexittien kautta, vaan ne tulee edelleen nostaa itsensä jalustalle ja heittää sontaan kaikkien silmille, jotka kehtaa olla eri mieltä. Tää porukka ei todennäköisesti tuu löytää oikeata vastausta kysymyksiinsä, vaikka se vastaus on potkinut heitä perseillä jo pidemmän aikaa. Ja sitten taas kun seuraava jytky tai Brexit tai Trumpi tapahtuu, niin sitten taas märistää rasismista ja vihasta ja pelosta ja muusta tunteisiin vetoavasta sutusta, vaikka se oikea vastaus löytyy peili eestä ja omasta retoriikasta. Että mitäs minä sanoinkaan? Ennen vaaleja lahjattomimmat journalistit sekä poliittiset vastustajat yritti leimata Halla-ahon ylisaatanaksi ja arkkirasistiksi, yrittäen pelata inhokkisa identiteettipolitikoimalla ulos PJ-kilpailusta. Tällä tavalla oikeanmielisten inhoamaan emäperkeleen henkilökultin vahvistu saaden kannattajansa liikkeelle aivan uskomattomalla tarmolla. Yleisesti poliitikoilla ja journalisteilla hyvänä pidetty tapa pitäytyä vaikuttamasta muiden puolueiden sisäisiin henkilövalintoihin haavoittiin tässä tapauksessa ilman kritiikin häivääkään. Ennen vaaleja eri lehissä julkaistiin jos jonkinlaisia analyysejä siitä, kuinka Halla-ahon valinta olisi poliittinen mahdottomuus ja johtaisi hallituksen kaatumiseen, kokoomuslaisten muuttumiseen suolapatsaiksi ja mitä kaikkea. Ja kuinkas sitten kävikään? Tälläkin kertaa housut kintussa yllätetyt ääliöt purkaa omaa tyhmyytensä aiheuttamaan maailman tuskansa tavoilla, jotka petaa kannatustaan menettäneille persuille paluuta suurten puolueiden joukkoon. Persujen PJ-kisan jälkeen verkkolehti Uuden Suomen päätoimittaja Markku Huusko sekä Ilta-Sanomien Timo Haapala näyttivät Suomessa viime vuosina yleistyneen neutraalin tiedonvälityksen mallia julkaisemalla lehissään natseja vilisevät ukasinsa hallitukselle. Jos en kielikuvia aivan väärin tulkinut, niin Haapala jopa visioi koko kansakuntamme romahtamisella. Miettikäpä sitä. Molempien verbaalioksennus oli sitä luokkaa hapokas, että on pakko kysyä, millä tällaisen neutraalia journalismia peräänkuuluttavan politiikan suurkuluttajan pitäisi nyt pystyä erottamaan nämä räkyttäjät infosotaa käyvistä valemedioiden propagandisteista. Kyse on journalistisesta etiikasta, toimittajan integriteetistä ja kyvystä välittää tietoa neutraalisti. Ominaisuuksista, jotka on hyvää vauhtia häviämässä suomalaiselta mediakentältä. Ikävä kyllä. Laatujournalismi on korvaamassa poliittiset agitaattorit, jotka aivan häpeilemättä ajaa omaa poliittista agendaansa lehistönvapauden suojista. Vasemmistoliiton ja vihreiden reaktiot oli vasemmistopopulismille tyypillisessä mauttomuessaan täysin odotettuja. Vihreiden moraalipaniikin aallolla ratsasti tavalliset epäilyt Niinistö, Aalto, Kari, Janar ja niin edespäin. Niinistöllä oli sama vanha laulu inhimillisyydestä ja ihmisyydestä, samoin opetuslapsella Emma Karilla, joka myös julisti samaan syssyyn perussuomalaiset ihmisvihamieliseksi puolueeksi. Aallon mukaan muilla hallituspuolueilla on tärkeä arvokysymys ratkottavana, mutta ei kylläkään kertonut, mikä se kysymys mahtaa olla. Ja kuinka tragikoomisen, pelottavaa, kylmäävää ja epäinhimillistä persujen hallitusohjelmaan sitoutunutta politiikkaa voi Halla-ahon joholla ollakaan, kun Ozanianar ehti on märiseen vennamolaisen SMPn perinnön puolesta. Ottaakohan kukkaan tätä sakkia oikeasti enää vakavasti? Pohjat veti kuitenkin viherjugendin kaaderit sekä aatteisisaarissa vasemmistoliiton Lee Anderson, jotka vaati Sipilää hajottaa hallituksen ja järjestää uudet vaalit. Viherjugendin vaatimus hallitukselle perussuomalaisten korvaamisesta varmuuden vuoksi muilla puolueilla saa
tahattomassa ironiassa aivan uusia sävyjä, kun muistetaan, että vihreät lähti itse viime hallituksesta, kun eivät kyenneet yhteistyöhön muiden puolueiden kanssa. Andersson taas vetoaa siihen, että perussuomalaisilla on kannatuksensa nähden liikaa sananvaltaa hallituksessa. Aivan niin kuin hallituspuolueen puheenjohtajan vaihtuminen olisi ennenkään johtanut hallituksen hajottamiseen. Ja muutenkin, että te oikein vaajitte uusia vaaleja. Arvatkaapa kuinka paljon teidän populistisilla lässytyksillä on painoarvoa, kun vaakalaudalla on Sipilän keskustan maakuntauudistus ja kokoomuksen Orpon sote-markkinoiden avaaminen. Hallituksen kaatuessa nämä kärkiprojektit kusis ja molemmat ukot lentäs ennätysvauhtia alas valtaistuimeltaan samalla, kun keskustassa ja kokoomuksessa alkaisi ovi käymään luottamuksen murentuessa munattoman johon värkkäämiseen. Mä epäilen vahvasti, joskaan mua ei varsinaisesti haittaisi, vaikka tämä maakuntahallintohimmeli kuolisi tähän kalakkiviivoille. SDPn puheenjohtaja Antti Rinne määritteli perussuomalaisten puheenjohtajiston nyt ääriainekseksi sen perusteella, että siellä ollaan maahanmuuttovastaisia ja EU-vastaisia. Pari vuotta sitten Heinäluoma itse toki otti kantaa työperäistä maahanmuuttoa vastaan siinä, missä SAK vaatti maahanmuuton rajoittamista suomalaisten työmarkkinoiden suojelemiseksi. Mä odotankin innolla, milloin Rinne julistaa johtamansa SDP sekä puolueensa ykkösrahoittaja SAK:n äärijärjestöiksi. Tää AY-demareiden kaksinaismoraali alkaa olla jo niin huono vitsi, että menkää he oikeesti jo vähän itteenne. Eniten mä oon kuitenkin pettynyt mun oman puolueen edustajien käytöksen tai asian tiimoilta. Jos somepöhinnässä olisi jätetty nimet mainittamatta, niin mä en olisi erottanut monen kokoomuslaisen itkusekasta vuodatusta vasemmistopoliitikkojen kitinöistä. Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo kiirehti ristiriitaisesti toteaa, että hän ei tunne Halla-ahoa, mutta silti on vakavan harkinnan paikka, koska perussuomalaiset ei ole enää se sama puolue kuin ennen. Helsingin pormestari Jan Vapaavuori kirjoitti blogissaan samanlaisen vuodatuksen liberaalidemokratiasta, ihmisyydestä ja ihmiskäsityksestä. Näitä samoja juttuja, joita ollaan totuttu kuulemaan Ville Niinistöltä ja Emma Karilta viime aikoina. Myös kokoomusnuorten puheenjohtaja Daniel Sasonov väitti Halla-aho haastaneen toiminnallaan kokoomuslaisen ihmisoikeus- ja yhteiskuntakäsityksen, tosin mitenkään konkretisoimatta lausuntoa useista pyynnöistä huolimatta. Nyt helvetti oikeesti. Persut on maahanmuuttokriittinen ja EU-kriittinen puolue, jonka johtoon valittiin EU-kriittinen ja tiukempaa pakolaispolitiikkaa vaativa ihminen. Mitä helvettiä te oikein ootitte? Jotain hashtags refugees welcome rajat auki eurofederalistia. Ja vitut, perussuomalaiset on tismalleen se sama vanha puolue, joka on pari kertaa aikaisemminkin jytkättänyt maahanmuutto- ja EU-kritiikillä ja jonka kanssa kokoomus ja keskusta meni viime eduskuntavaalien jälkeen yhteisymmärryksessä hallitukseen. On aivan uskomatonta kaksinaamaisuutta nyt hurskastella mitään muuta. Ja Sasanoville vielä muistutukseksi, että hän johtaa poliittista nuorisojärjestöä, jonka tavoiteohjelmassa on muun muassa seuraavia mainintoja. Pakolaiskriisiä lievennetään parhaiten lähtömaissa ja lähialueilla. Suomi on sujuvoitettava käännyttämis- ja karkottamisprosesseja. Laittomaan maassa oleskelun puututaan karkottamalla ja maahanmuuto on oltava hallittua. Kuulostaa aika lailla samalta, mitä Halla-aho ja perussuomalaiset on vaatinut ja mitä myös monet meistä kokoomuslaisista on vaatinut. Ja mä kysyisin myös kaikilta persusta irteottoa vaativilta, puolueen arvoja korostavilta kokoomuslaisilta, että miten ihmeessä kokoomus ei mahtuisi persujen kanssa hallitukseen toteuttaan yhdessä sovittua hallitusohjelmaa, mutta me kuitenkin mahuttiin vielä viime vaalikaudella vasemmistoliiton ja vihreiden kaltaisten sosialistipuolueiden kanssa jatkaa velkaelvytyskarkeloita, riistoverotusta, työmarkkinadiktatuuria ja nuorempien sukupolvien pakkiin kusemista. Onko tarkoitus nyt tosiaan käydä taistelemaan äänistä vasemmistopopulistien kanssa vai mennäänkö seuraaviin vaaleihin sittenkin rehellisesti ja argumentit eellä? Halla-aho on ilmoittanut haluavansa vain, että hallitus sitoutuu hallitusohjelmaan. Ei mitään se ihmeellisempää. Tämä on nyt aiheuttanut paniikin niin hallituspuolueiden puheenjohtajissa kuin kannattajissaankin, eikä mulle ole ainakaan selvinnyt, että miksi.
Onko hyvä signalointi oikeasti niin tärkeää, että mieluummin spekuloidaan hallituksen kaatumisella ja yritetään taistella Halla-ahon persoonaa vastaan, kun syleillään demokratiaa ja parlamentarismia myös silloin, kun se ei tuota itselle mieluisia tuloksia? Vai onko hallitusohjelma oikeasti vaan niin huono, ettei sitä voi noudattaa? Mä en henkilökohtaisesti pidä perussuomalaisia kovinkaan hävinä puolueena tai Halla-ahoa reaalipoliittisesti edes parhaana puolueenjohtajana. Teuvo Hakkarainen vaikuttaa esiintymistensä perusteella lähinnä keskiverto tiiliskiven tasoiselta ajattelijalta ja Laura Huhtasaaren kansallismielisyyteen nojaava arvokonservatismi saa mussa aikaa ihan yökkäysreaktioita. Halla-ahossa mä kuitenkin arvostan hänen piinkovaa argumentointia ja pääosin asiallista, joskin äärimmäisen sarkastista, ulosantia muutamia menneisyyden lapsuksia lukuun ottamatta. Mä ymmärrän, että Halla-ahon vastustajien on pakko tehdä identiteettipolitiikkaa, koska muuten kylmän viileästi argumentoivaa Halla-ahoa on pirun vaikea haastaa joutumatta, haastaa myös omaa johdonmukaisuutta ja asettaa itseensä alttiksi nöyryytykselle. Mä uskon vilpittömästi, että Li Anderssonin ja Ville Niinistön kaltaiset populistit tuhunut pelkää kuollakseen joutumista kameroiden eteen Halla-ahon kanssa siinä, missä muut hallituspuolueiden puheenjohtajat kuvittelee hymistelyyn ja hyvesignaloinnin olevan paras tapa varjella puolueettensa kannatuksia oikeamielisten huutaessa barrikaadella rasistia ja natsia. Lauantain jälkeen suomalaisen politiikan kärkinimistä ainoa, joka edelleen seisoo johdonmukaisesti arvojensa ja sanojensa takana, on ikävä kyllä Jussi Halla-aho, joka joutuu paimentamaan hallituksen kaatamisesta äkiseviä hallituskumppaneita noudattaen yhdessä sovittua hallitusohjelmaa. Mä toivoisin erityisesti vastuunkantajana itteen markkinoivalta kokoomukselta nyt sellaista viitseliäisyyttä, että taputtelisitte suoraselkäisyyden viilentävää jogurttia poliittisen pyllysilmäänne peppukivun lieventämiseksi ja lopettaisitte sen satana teatraalisen irvistelyn. Persujen kanssa voi aivan hyvin neuvotella ja tehdä yhteistyötä tahraamatta käsiä vereen. Se pitää ymmärtää kokoomuksen puolueen johossakin. Ja miksi muutenkaan sirotella tuhkaa päälle ja kaata ammuksia persujen käsiin, kun Halla-ahosta ei edes tuu ministeriä, eikä mikään merkittävällä tavalla muutu? Persujen työntäminen oppositio olisi paras mahdollinen lahja uhrikultin ja seuraavan jytkyn luomiseksi, kun oppositiopersut voisi taas aloittaa valittamisen hallituksen surkeasta maahanmuuttopolitiikasta. Jos siihen päälle vielä Suomessa tapahtuisikin islamistien tekemä terroristi-isku, niin voidaan todeta melko matalilla kertoimilla, että Halla-aho on pääministeri vuonna 2019. Mun pointti on se, että jos Halla-aho ja perussuomalaiset on todella esitetyn kaltainen mörkö, niin heidän työntämisensä marginaaliin vaatii asiallista argumentointia ja pitkäjänteistä reaalipolitiikkaa, eli radikaalisti erilaisia keinoja kuin nyt on nähty. Halla-aho ei olisi voinut toivoa parempaa vetoapua kampanjalle ja sittemmin myös perussuomalaisille, kun nyt nähdään räkytyksen ja epätoivoisen moraalipaniikoinnin. Seuraavan kerran, kun te puhutte tai kirjoitatte pelon lietsomisesta tai populismista, niin kannattaa kipasta peili etten miettiä, mitä on tullut tehtyä ja sanottua.